Kyllä, järvi on jäässä. Jääpeite. En tiedä, onko tuolla kauempana tuolla Salmessa, kun mennään tonne vähän isommalle puolelle, niin onko siellä jää kokonaan. Mutta täällä ainakin näkyy sulle. Kyllä se talvi pikkuhiljaa tulee kaikesta huolimatta, vaikka on ollutkin tälleen lämmintä ja vettä sadellut paljon, mutta nyt on pari kolme yötä ollut vissiin vähän pakkasen puolellakin jo. Että tällä hetkelläkin pakkasta, olisiko jotain 2-3 astetta ehkä. Yöksi kiristyy sitten. Kyllähän se jäätä. Ja onhan tuossa tietysti jäänpinnassa, vedenpinnassa sitten. Ainakin se 5 astetta. Niin. Mitä se näkyy? Mitä näkyy? Jää pitää ääntä, kun ihmiset tuossa rannalla vähän hyppii jäämään. Ei sinne kyllä auta yhtään mennä tuonne, se on ihan heikkoa tuo jää.